Tässä videossa me tehdään aivan hullu jälkkäri. Ja ei ole ikinä testattu, mutta luulen, että on aika hullu jälkkäri. Tähän sä tarvit paahtoleipää, nutellaa ja Marapuun Oreo-suklaalevyä. Aloitetaan sillä, että otat paahtoleivän. Aloitetaan tää. No niin. Nyt alkaisi olemaan. Siis sä tarvit tästä 3 palaa tätä. Ja 1 pala pois. Ja sit sun pitää viipaloida se silleen tälleen 1 palan. Tai jos haluu niin pienempiä, mutta me niinku tehdään silleen, että pistetään tää puolikkaisiin. Joo, nyt. Elikkä puolikkaisiin, näin. Joo, näin. Ja sitten me laitetaan niinku tälleen laitetaan näiden päälle. Näitä. Vaikka 3 jokaisen. Tälleen. Noniin. Joo, pistä. Sitten sä laitat nämä kannet näin. Joo, hyvä. Sitten sä laitat lautasen. Joo. Sitten sä laitat sen tänne mikroon. 30 sekkaa. Ja se on niin kauan, että sä voit katsoa välissä, että ne suklaat sulaa. Että laitetaan alkuun 30 sekkaa. Meillä oli tää minuutti täällä, niin ainakin meillä oli. Sitten vaan odotellaan, että se jäähtyy. Sitten maistetaan. Siellä on Oreoa. Testatkaa, tää on ihan sika hyvää. Moikka!